Markus ja Vesa tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä, mutta edelleenkään ei Ylläksellä vaan Japanissa ja... Mikäs tää oli? Miyoshi. Joku semmonen. Semmonen oli kylän nimi, jossa nyt ollaan ja tästä sitten lähdetään Imavarin suuntaan. Taas ei muisteta paikkaa. SL se alkoi, mutta selvinne päästäkö perille. Eilen tuli vettä ihan niinku oikeesti ja tänään piti olla kirkasta tai edes pilvistä, mutta kuivaa, mutta nyt heti kun tultiin ulos, niin alkoi rypsumaan vettä, niin piti laittaa sadekamppeet uudelleen päälle. Että, lähdetään menemään, että mitä vastaan tulee. No niin, nyt löytyi sellainen makina, mikä heti syönyt rahoja. Otetaanko 2 sieltä samaan tien? Juu. Mäkin voisin ottaa sen jahhamma, kun se oli ihan hyvä. Joo. Ei kun se on tuota pokarispektiä, mä haluan maistaa semmosia. Ja vasemmalla. Tämmönen. Semmonen. Jonkun sortin hikeä siellä on luvattu. Nyt kun ollaan urheilemassa, niin spettiä pitää juoda. Maistetaanpas mitään myrkkyä tää. Se on energiajuoma, josta puuttuu mauti. Joo. Maistuu läpi nämä kaikki kivennäiset. Saattaa olla vimonen pokarispekti. Pysyy tuossa matchissa. Ellei sitten ole niitä sitruunalimppareita. Noin, eli äsken kun sanoin, niin Miyoshi Saijo on nyt tämä meidän väli, mitä mennään. Ja... Saijohan se oli, niinhän me taisin sanoakin. Kyllä, juuri näin. Tonne päin me varmaan lähdetään, niin katsotaan mitä löytyy. Nyt se sade loppui sit saman tien. Katsotaan nyt, että alkaako se uudestaan. Ja 75,1 kilometriä tälle päivälle luvassa, jos ei taas tehdä mutkia. Yleensä on vähän tehty, koska sit kun on iskenyt nälkä, niin sitten ollaan lyöty Google Mapsia päälle ja haettu sitten semmonen, mikä on saanut kehuja. Vielä ei olla osuttu silleen muihin turisteihin juurikaan. No, Osakasta lähtemisen jälkeen ei ole tullut vastaan länsimaisia. Mä olin jotenkin varustautunut, että alamäkeen mennään, mutta ei tästä vielä ollut. Jaha, siellä on joku tietyömaa. Ohajaa! Huhhuh. Niin tässä taisi olla, kuitenkin taisi olla alkuun nousua. Onhan tässä. Täällä vaikka kuinka paljon. Muistin väärin. Ihan meinaan vetää urheilun puolelle. Nyt loppu toi vesi. Tää on sadehousut pois. Tässä oli tosissaan muistanut, että se oli alkuun tää aika kova nousu. No niin tuntuu olevan. Ja siitä ei oo tullut vasta paljon mitään. Mutta ei se varmaan koko ajan tommoista. Annaanpa vielä hetken aikaa olla. Mitä? Annaanpa vielä hetken aikaa olla. No. Voi olla, että minäkin kohta taas kuen, mutta mä otin ton 60 tohon, niin tää joka tapauksessa ottaa vuosi 100, niin samalla laittaa näin. Sitten vähän pokarihikeä päälle. Tää lienee pokari tarkoittaa. Mutta sweat ei ole hiki japaniksi. Laitaanko repun selkään? No sen vois laittaa. Se on niin keponen tuo reppu, kun siinä ei ole paljon mitään. Sä ei huomaa, että jos se on tai ei ole. Sitten meillä on jonkun sorti pieni lasku ja taas nousua sen jälkeen. Oi että hienot maisemat. Katoppa. Tuohon ei kyllä uskalla tohon. Ei uskalla.
Siihen ei kyllä uskalla mennä. Siinä on sen verran puotusta. Siellä on kyllä aika komea. Tullut rauta. Mitä? No rautapalkkeena luulis kestävä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Ei nekään järin tukevan tuntuisia ole. Joo, ei. Se noissa ylämäissä on, että ne antaa sitten takaisin yleensä alamäen. Ja tänään pitäisi olla alamäkiä enemmän kuin ylämäkiä, koska eilen oli käytännössä pelkkää ylämäkiä. Ja eiliset ylämäet oli niin loivia, ettei sillä nyt ole isompaa merkitystä. No niin, me ei onneksi joutu tuohon valtatielle ja tunneliin, että mennään eri reittiä me. Tää on huittava, täällä on innokkaita kopioimaan eurooppalaisia nimiä ja ne on ihan missä sattuu. Toi on varmaan joku, mikä lie. No toi autokauppa vai kahvila vai mikä lie, en tiedä. Se on tuossa valtatien varressa, se on autobahn se. No nyt, taas joutuu pysähtymään. Tästä menee kyllä vielä aikaa tässä tänä päivänä kyllä. Melkoinen jorpakko. Mitä? Melkoinen jorpakko. Oh. Tässä pitäisi... Jaha, sit lähtee taas mäkeä. Pientä pesää. Huhhuh. Meinaa vetää urheilulle tämä päivä. Onneksi ei ole koko 75 kilometriä tätä. Se on jonkun ajan päästä sitten, aika monen mäen päästä, niin sit päästään hyvin laskemaan. Tuossa on onneksi noita vaihteita olisi vielä laittaa pienemmällekin kuin edessäkin ratas. Melkein voi laittaa edestäkin pienemmälle. Hui hoi. Tässä on vielä nousua vaikka kuinka, mutta täällä tulee, kato, eri värisiin säkkeihin laitetaan eri kamppeet näköjään. Roskien keräystossa on säkkeinä tienposkesta. Nyt minä toivon, että se jostain on maisemia, kun näin noustaan. Tuolla on levennyt siihen ottamaan. Auto! Oh. Paikallaan vaihdoin tuon eturattaan pienemmälle. Joo, niin minäkin. Alkoi olla tonne ilmeisesti. Se on kuitenkin nollaharjoittelulla ja viikon sairastelun alla, niin ei kannata yrittää mopolla mahdottomia. Ei, eikä tässä hoppu ole. Ei, tämä pitänyt aina kadulla suorittamista. Ne näyttää tämmöisellä käyrällä niin helpoilta. Joo. Mutta kun se tietty jyrkkyys tulee, niin sen jälkeen... Ja se eilinenhän ei ollut mitään. Ei niin. Se nousi niin hitaasti. Hätäisesti huomasin, että meni ylämäkiä. Ja me nyt luovutaan säijähousut pois. Joo. Kyllä, väkiitti sitten niin, että vaihdan kun takki. Joo, tässä on vielä ehkä 1/5 tultu tosta. Jos sitäkään. Se kävi noin alhaalla tuolla välissä, niin se ensimmäinen nousu hukattiin siihen. Tämä oli se helppo päivä. Joo, mä muistan, että tässä oli alkuun tämmönen nousu. Mä ajattelin, että me vain lasketaan tosta, mutta onhan tossa tommonen...
Tämä on ehkä se siis kovin päivä. Tai mistä sen tietää, millaisia reittejä me keksitään sitten paluusuuntaan. Tuolta tulimma ja vielä on matka jäljellä vaikka kuinka. Eihän toi vielä iso nousu ole, mutta se sen verran jyrkkä oli, että... Ei se täältä päin katsottuna näytä. Ei. Oho joo. Oho joo. Niin näyttää. Tossa. Niin tosta on vielä nyt kun pikkuinen lasku ja sitten noustaan tonne, että vielä paljon enemmän on nousua kuin mitä on tultu. Joo. Mutta eihän me ole tultu vasta kuin 5 kilometriä, että ei sitä nousua voi paljon olla siinä eessä ollakaan. Tää on yhtä tiuhaa tieteitä kuin Suomessa kesällä. Siellä menee ylhäällä valtatie, jota pitkin autolla pääsisi varmaan aika paljon nopeammin. Mutta kyllä täällä maisemat on ollut täällä hienommat. Se on jännä miten kun kai se on kun sitä tasamaalla elänyt, niin kun nousee korkealle, niin maisemat niin on hienompia kun näkee kauemmaksi. Komeassa paikassa on tukki, savotan varikko, mutta mietipä kun ne kaataa niitä puita tuolta rinteistä, että ei ihan yhtä helppoa kuin Suomessa. Kun mä veikkaan, että täällä ei tasaisella paljon puita kasva, että ne on asutettu kaikkia peltona. Se vois vaihtaa se sun mikrofonin niin ulkopuolelle, niin tai vähempi kohinoita sitten, tai kahinoita. – 12 kilometriä takana ja tunti 14 ajettu. Ne tänään vähän hitaammin kuin muulla, mutta ehkä se tästä nopeutuu, kun päästään tuohon alamäki hommiin enempi. Hei, meillähän on pyörätie. Kaikkea sitä. Pyörätie, tämmönen vielä tasaisen näköistä asfalttia. Mistäs tämmöstä on tänne yhtäkkiä tullut? Tämä ei voi jatkua pitkään. Sinänsä ihan hyvä, jos tommosessa mäkisessä on pyörätietä. No niin, ei se tasaisena jatku. Nyt päästiin laatalle. Tää jännä, noi tiet on todella tasaisia, mutta nämä pyörätiet eivät sitten niinku ihan aina ole. Otatko hotellin piipparia? Mä näitä mokkaita piipparia. Melko kuivia. Oh. Saatiin eilen piparia hotellissa, vaikkei tuplahuonetta löytynytkään. Vielä on mäkeä ylös, mutta Onhan tässä jo voiton puolella käsittääkseni. selkeästi ollaan voiton puolella. 300 metrissä ollaan ja 400 metriä noustaan, eli tässä on saattu vähän ylös alas. Ja kun lähtee laskuun, niin täytyy varmaan tätä minun etujarrua tiukata. Kato, tämä ottaa jo tuonne melkein kahvaan saakka. No niin pitää. Mutta se on sitten siinä ennen laskua. Joo, kyllä ehdottomasti pitää tiukata. Sehän se huoltomies sanoi, että sitä joutuu ehkä tiukkaamaan. Joo, kyllä. Sitten vain pienintä pesää ja olisiko se sitten kertahuitaisulla toivottavasti. Loppu. Vaikka avustuksia on, niin silti tässä on mäkiä. Ehdotaan, että kun tässä on tilaa, niin tiukataan tässä sitä. Joo. Nosta pyöräiltävärengasta. Nyt pyörii. Tosta sitä. Katsotaan. Nyt se mennään aivan pohjaan asti. Niin menee. Täytyykö sitä pyrittää toiseen suuntaan?
Joo, kyllä se nyt tuntuu. Tossa on kanssa hienon näköinen tommonen ruskapuuta siellä. No nyt se lähti se lintu sieltä. Vesikanavat on tehty niinku pikkusen isompiakin sateita varten. Kyllä. On se vain rauhallista tässäkin maassa. Niinku paikoin. Suihkarit jyrisee tuolla vai? Joo. Et jos niinku japanilainen, niin ei sen ole mikään pakko lähteä tulla äkäslompoloon luonnonrauhaa. Mekään ei ole missään vielä kovin syrjässä. Alkaa olla aika vähissä muut ihmiset. In 1,5 kilometers, turn sharp right. Jaha. Mikäs täällä? Sika. Nyt ei kyllä ehti ottaa kameraa esille. Voi että. Villisiakaa tuli äsken tossa, mutta lähti karkuun metsään. En ehtinyt ottaa pidempää tötteröä, että tuli vain GoPro-kuvaa toivottavasti. Oliko iso vai pieni? Pieni. Poikainen. Ei se nyt ihan poikainen ollut, mutta semmonen keskenkasvuisen näköinen. Ei tullut otettua karhuspreitä. En tiedä, onko täällä näillä kulmilla karhuja. Ensimmäisenä pelästyin, kun näkyy joku karvan, että tuleeko karhu vastaan, koska Japanissa on paljon karhuja. Ei ole kyllä minkäännäköisiä karhuvaroituksia. Ehkä ne on tuolla pohjoisempana ne karhut täällä sitten. Oho, nyt on mennyt patteria. Nyt on näissä mäissä käyttänyt patteria, jolle kun 56 pinnaa jäljellä pitää loppuun päivä säästellä. Konnichiwa. Konnichiwa. Oli mummo siivoushommissa. Nyt on hyvä, että on ne jarrut kiristetty. Nytkö se lasku alkaa? Nyt alkaa lasku. Kato, mulla on vaan 56 pinnaa akkua jäljellä, että pitää ruveta säästelemään. Siellä on mennään vielä yksi pikkuinen nyppylä ja sitten yksi isompi nyppylä tälle päivään jäljellä. Aika suoraan nyt tässä, että aika ilmeisen, just kun menin sen päässä sanomaan, että ilmeisen loivaa laskua, niin tuolta taitaa vähän kääntyä tuolta mutkasta. Oi, että on kyllä. Tää kyllä kaunista kulmakulmaa. Turn sharp right. Se tosta sitten oikealle, joo. Tämä otti jo. Noin. Nyt ollaan niinku oikeesti pöndellä. Noin niinku vois sanoa. Your trip to... Jaha, nyt on luvassa sitten astetta jyrkempää. Niin monta mutkaa, että... Hetkinen, nyt mä käännyin väärään. Miten tää voi olla mahdollista? Tässä jossakin oli nyt äsken... Mihin se ohjaa? Tonne alas vai? Kato taas. Niin se vain ohjaa. Taitaa olla kävelyhommia. Tänne.
tähän menee pihaan. Ei oo totta. Nyt se kyllä houraa. Nyt houraa kyllä. Katsotaan nyt uusi reitti. Joo, ei se mene muuta kuin tuonne pihaan, se loppuu siihen. Meidän täytyy nyt tehdä pieni mutka. Mennään tohon alastolle. Siellä menee se tie 192, mikä monta kertaa ylitettiin, niin ajetaan sille alas ja sitten ihmetellään. Ei me kyllä lähetä tosta, jos sitten kun kinttupolku menee alas, niin Ei, ja tuli ei niin lähdetä kokeilemaan. tuommoista sammalta, eihän siinä pidä edes tennarit. Ei. Ne me tietä pitkin. Että reittejä kun piirrätyttää tämä masiina, niin ihan kaikki ei näköjään aina osu kohille, että välillä tulee pientä mutkaa. Siihen pitää varautua pyöräillessä, kun mennään alueelle, missä ei ole ennen oltu. Onpa hienon näköinen metsä. Näin sitä saadaan lisämatkaa lenkin päivään, kun ei tule tämmöisiä ylläreitä, ettei ihan menekään niin kuin mitä kuvittelee. Aika hienoa pätkää. On kyllä komeeta. Vähän niinku satuun mettää tuli se. Joo, Aurinko vielä paistelee sopivasti. kyllä. Tuoksuu oikein noi puut. Täällä on semmonen havupuiden tuoksu. On kyllä mahtavaa. Tämä ei oikein linnuntietä tämä matka etene. Joo. Ei kauheasti. No ja sitten tuossa alhaalla kun on tuo iso tie, niin sen vartta mennään nyt sitten vähän matkaa, niin päästään takaisin meidän reitille. Päästäänkö me sille tielle? Katsotaan miten tässä käy. Ei tainnut päästä. Hyvänen aika. Mitähän tässä käy? Sitten se... Jaa! Katsotaan vähän se. Tuosta pääsis, mutta vähän jyrkähkö. Oh, otetaan kukkelimopsi. Missä me ollaan nyt? Kukkelimopsin mukaan pitäisi päästä. Tosta tonne alas ja sitten se menee tuon varteen ja Joo. siitä sitten tohon. Mä ajattelin kyllä, että nyt ihan mahdotonta, että tässä on taloja ja eikä pääse. Mennään kukkelimopsilla tästä niin. Aika valtatie kuuluu olevan. Kyllä. Siinä näytti olevan pyörätie kuitenkin raidassa, että... Joo. Taas tultiin siihen, että kyllä on ollut haasteellisempaa hommaa tää siihen aikaan, kun on ollut vain paperikartat. Ei se laskee tuo mäki, iso tie laskee siitä. Häh? Toi iso tie laskee alas, ei ole hätä. Alkoi tässä vähän mietityttää, että miten me päästään tolle tielle. Äsken oltiin sen yläpuolella ja nyt ollaan alapuolella, mutta siinä on isolla tiellä alamäki, niin sitten me tätä pitkin pitäisi päästä siihen sitten. Melkein niin kuin olisi suunniteltu tämä homma. Määränpääsi on vasemmalla. No niin, se oli. No niin, nyt ollaan taas reitillä. Ja sitten käännykäänkö tosta? Kyllä, tästä käännytään.
Siellä on taas kohta koirat sanoo meille, siellä jo valmiiksi komennetaan. Siinä oli taas hautuumaa pirtin päässä. Sellaisia taloja, jotka on pientä laittoa vaille, että edullisesti sais varmaan kesämökkiä. Aina välillä on tommonen lämmin pätkä, kun mollukka paistaa. Kyllä, sitten tulee tätä kylmää varjoa. Ja niin se oli tuolla kaupungeissakin sama, että kun talot ja pihat on aivan tien laijassa, niin autotalleissa ei ole edes ovia. Joo. Ja ne on tavaraa pullollaan, niin kyllä täällä aika hyvin vissiin tavarat tallessa pysyy sitten. Kyllä, joo. Siitäkin huomasin, että se ei meille edes niinku lukkoa noin niinku automaattisesti työtänyt matkaa. Että Laaksosta, niin näistähän nyt ei oikein pääse kuin yhtä tietä läpi. Että missä oli tasaisempaa, niin oli niitä vaihtoehtoisia reittejä aika paljon, mutta sitten nämä kyllä vähenee selkeästi, kun tullaan tänne vuoriston puolelle. Miten alkaako sulla olla nälkä? Justiin sä ajattelit, kun vois vähintäänkin kahvilla käydä. Tässä kello on. 12 tulee. No kyllähän tuo taas. Eilenkin alkoi tulla tähän aikaan nälkä. Tässä on niinku semmoisen 5 kilometrin päässä, niin alkaa sitten, pitäisi tulla kaupunkimaisempaa asutusta. Että. Joo. Ja ihan hetken aikaa noustaan vielä tätä. Joo, mutta on vaan ollut vaihtelevaa. Oh. Kun miettii meidän 4. päivä, Niin. niin jos se fillari ei olisi ajanut, niin 3 päivässä olisi ollut niin kuin joka päivä erilaista. Joo. Onneksi se villari ei hajonnut eilen. Niin. Olisi ollut käyrät korkeammalla vesisatteessa rassata sen kanssa. Ei ole tultu kuin vasta 25 kilometriä. No joo. Mutta se on sitten helpompaa se loppu, kun se on tasasta. Niin. Tai pääosin tasasta. Jaha, vai pääosin? Niin, siellä ihan lopussa on semmoinen pieni mäki. Vai pieni mäki? Se on varmaan nimeltänsäkin pieni mäki. Kyllä. No on se selvästi pienempi kuin tämä, mikä nyt on ylitetty. Meillä on suhtautumaan hieman varauksellisesti näihin pieniin mäkiin. Joo, joku jama se oli, että vuoreksi on nimen, mutta se on vähän sama kuin Pohjanmaalla, että täällä on niin tasasta, että pienetkin mäet nimetään vuoriksi. Varmana, joo. Ei ole ihan samaa luokkaa nämä avustukset tässä fillarissa kuin omassa. Joo, ei. Sille kyllä se niinku huomaa, että se auttaa, mutta ei niinku... Ei läheskään niin paljon. Ei samalla lailla. Nämä on tietysti varmaan säädetty niin, että ei lopu heti akku. Niinhän ne meillä päin sanovat juuri, että asiakkaat ajavat akut tyhjäksi niin herkästi. Distance 26,0 kilometriä, duration 2 hours 35 minutes and 47 seconds. Hetkinen, kumpi? Tonne. Toi meneekin jonkun pihaan, siellä on portti. Noin. Tänne. Menee ohi vaan. Joo. Huomasin, että täällä niin pitää mennä... Ei voi mennä samalla lailla kuin läskipyörällä. Et heti kun on joku kivi asfaltilla, niin sehän pyöräyttää kapeita kovaa rengasta ihan eri lailla. Kun miettii niitä, ketkä ajaa noi kilpapyöräilijät ja kun menee jotakin 100 mäkeä alas, niin kyllä se aika hurjaa on. Siihen vähän soraa, niin sit se on menoa. Ja minä kun harmittelin, ettei päässyt, kun ei menty tonne täällä suunniteltu mitään vuoristoreittiä, että ei pääse näitä tämmöisiä kapeita vuoristoteitä ajamaan, niin osuu näitä tähänkin. Mutta silleen niin kuin vähän vähemmällä pääsee kuin mitä sitten, jos olisi oikeasti lähtenyt tonne korkealle. Että nythän me ei käyty kuin rapiassa 400 metrissä, että siellä olisi sitten ollut semmosia yli kilometrissä, 1,5 kilometrissä melkein kulkevia reittejä, että, mutta semmoselle me nyt ei lähetty. Jepsi kierrättää ihan missä sattuu, mutta koska ei täällä mene kuin yksi tie, niin se on kyllä tietää, että on reitillä. Ei voi olla eksynyt. No, minä maistan tämmöistä proteiinipatukkaa.
Oi perhe. 5 sekunnin sääntö. Joo. Häkä ja apalen koti. Kaikkia on mulla paitsi Kiilin perheessä. Haluatko vaihtaa? Maistuu proteiinille. Ne on järjettömän kuivaa. Kai Suomessa sentään on kunnolliset proteiinit. Sen vähän täällä on joskus maistanut, niin Ennen ne maistui sielläkin tälle. Mutta ne on kyllä parantunut. Ja tää on niinku number one. Ihan ykköstuote. Kaikkein suosituin. Suomessa kun kaikki on haukkunut ja itsekin alkuun haukkui sitä korkkia, että kun sitä ei jäänyt saa pois siitä. Ja kun sen kerran pyöräytti, niin se roikkuu tuossa sivussa nätisti. Siihen on kerinyt jo tottua. Joo. Täällä on, se tarvitaan aina 2 kättä, se korkki pitää jossakin tallessa johonkin. Joo, kyllä. Niin paljon kätevämpi se on, että se korkki On, on. ja Se... nykyisin on vielä sellaisia, että voit niinku osa niistä meitä vaan painat sen takaisin. Niin ja sitten kun se kerran pyöräytät ja napsahtaa, niin se jää tuohon sivuun Niin, juuri roikkumaan. näin. Se ei haittaa mitään juomisia. Joo. Mutta nyt se tarvitsee aina sen pitää tästä korkeasta huolta, sitä ei voi oikein laskea mihinkään. Joo, kyllä. Mutta japanilaisten proteiinipatukat on kyllä ihan syvältä. Ja jälkäänsä syö näkee mitä vaan. Mm. Tää oli semmonen vähän ylläri, että mä ajattelin, että täällä on niin paljon sakkia, että ravintola on joka kulmalla. Se ei kyllä päde kuin kaupunkeihin. Ei yhtään ravintola ole tässäkään metsässä ollut. Ei. Ei ole tuossa yhtään muuta ihmistä. Eikö tuli auto yksi? Yksi autohan siellä meni. Puoli tuntia sitten. Tuosta kato. Tuolla menee polku yli, tuo mäki enää. No. Niin tuo mikä päällä tuo sähkölinja menee. Niin. Minkä se takana oleva? Just. Ei. Kyllä tämän pitäisi nyt laskea. Nyt pitäisi laskea kyllä tonne alas. Se on niin pääpiirteissään. Meillä piti olla päällystettyä koko päivä, mutta niinhän tämä on päällystetty sitä päivää. Mä ajattelin, että kaiken roinan alta huomata, että siellä on asfaltti alla. Joo. Aha, ne on joku syönyt mandariineja. No linnutko niitä vetää, kun ne on leväällä? Mantariinipuita. Oh. Appelsiineja oli siinä vieressä. Tää tuntuu aina joka kerta näin, kun tulee tämmöisiin etelämaihin, niin ihmeeltä, kun kasvaa näitä sitrushedelmiä puissa. Joo. Mä jotenkin ajattelin, kun tätä korkeuskäyrää kattelin, että ensin mennään hitaasti ylös ja sitten tullaan hirmusta vauhtia alas. Mutta kyllä tämä nyt kävi niin, että täältä alas tullut varmaan vielä hitaampaa kuin on ylöspäin meno. Että odotan tasaiselle pääsyä, niin se alkaa taas matka niin kuin jatkumaan. Et nyt on ollut keskinopeus 14,6 kilometriä tunnissa, että tähän tahtiin niin on aika pitkä päivä luvassa. Mutta eiköhän se, kun tuolta jossakin vaiheessa päästään maantielle, niin ala muuttumaan tilanne. Eikä tarvitse nyt mennä tonne, mikä se nyt on, Kiotoon katsomaan niitä pampuja, että Joo, ei. on näitä muuallakin. Tässä ei ole vaan nyt molemmin puolinen, on tämmönen toispuolinen pampumetsä. Kännykkä ilmoittaa, että olet saavuttanut liikuntatavoitteesi, onneksi olkoon. Niin. On muuten hienot pamput. Tässä on vielä. En tiedä mitä tuo Karmini vaatii, mutta minusta se vaatii kyllä mahdottomia. Se ei ole mulle ilmoittanut vielä kertaakaan. Joo, se on... No, ei tämmöisiä urheilutietokoneita kannattaa ottaa. Kannattaa ottaa tämmöisiä tavalliselle kansalle tarkoitettuja, mitkä iloitsevat kaikista pienistäkin suorituksista. No niin. Nyt on tämäkin koettu. Mä halusin nähdä bambumetsän. Ja nyt ollaan ihan oikeassa bambumetsässä. Joku temppeli vasemmalla puolella. Joo. Niitä on aika tiuhassa.
Juu. Tietysti ihmisiäkin asuu paljon, että sitten varmaan yhtää kävijää. Nyt pitäisi löytää jostakin ravinteli. Alkaa olla näli. Joudutaanko tässä kohta taas ottamaan käyttöön toi Google Maps, joka on osoittautunut hyväksi ravintolan etsinnässä, mutta ei niin hyväksi muuten reitin ohjannassa. Ei tämä lounaspaikan löytäminen ihan niin helppoa täällä kaupungissa ollutkaan, kun jos nyt joku yksi oli, se oli ihan täynnä väkeä. Eli tää on ilmeisesti kaikkien lounasaika, niin ne on työläiset syömässä. Vasemmalla oli joku. Se oli hieronta. On vaikeeta yhden aikaa löytää ruokapaikkaa kaupungista, kun kaikki on kiinni. Tää on kaikki kiinni. Onko täällä joku niinku... Onko tää joku siesta sitten? Niin. Mutta Yritetäänkö löytää toi? Kokkeilhan tuonne sanoo, mutta pitää Siinä olla on niinku... niinku 2 ravintolaa ihan vierekkäin. Niin, tuo on 50 metriä selän takana. Joo. Jatka suuntaan etelään. Siinä on joku ravinteli, mutta nämä on kovin suljetun näköisiä. Itadakimasu. Nyt on siis meksikolaista syömäpuikoilla. No, semmonen meksikolainen soba. Kerran on syöty tällä reissulla haarukalla ja veittellä. Joo. Muuten on täytynyt selvitä puikoilla ja täytyy sanoa, että aivan kohtuullisesti on kyllä selvitty. On. Nälkään ei oo kuoltu. Joo. Ruoka oli hyvää ja henkilökunta oli mukavaa ja Tähän se meni taas Show-puolelle. shown puolelle tämä homma. Noin. Muillahan täällä ei näitä pyörät lukossa oleva kuin meillä. Siinäkin on jonkun rimekko. Ne oli kyselit, eikö se ole suomalainen. Ja muumit ne ties ja Nokian tietysti. Sitten takaisin reitille ja katsotaan, jos jossakin välissä, tossakin on automaatti, missä saadaan juotavaa matkaan. Ja... Kello on 2:30. Niin, tässä alkaa tulla silleen hoppu, että pitää alkaa reippaammin polkemaan. Kato, kun meillä on ollut meillähän oli keskinopeus mitä 13-14. Joo, sehän on yli 20 maantiellä. Niin kyllä tässä nyt saadaan niin kuin nopeutettua tätä loppupäätä ihan niin kuin reilusti, että... Mutta on niin hauska, kun on nyt niin... Jotenkin on, että sanotaan, että japanilaiset ei näytä tunteitaan, niin onhan nämä niin kuin... Ainakin innostumisen tunteinen kyllä näyttää. Minustahan nämä näyttää niin kuin kaikista eniten, että niin. Joo. Se on varmaan sitten semmoisessa tilanteessa, kun joku asia ei niinku... Positiiviset näytetään, mutta negatiivisia ei. Niin. Tai jos on joku liikenneuvottelu tai tämmöinen. Niin. Mitä? Ei ole matsia, on tossa. On siellä match. Sulla vielä... On. Nyt on niin valossa, että ei näy, että onko valot päällä, mutta... Senhän sitten näkee, kun se sylkee ne kaikki pihalle ne kolikot, että jos... Niin on. Automaattia täällä on kyllä kiitettävän paljon tässä maassa. Japanin jatkoa. On mennä vaan. Nyt on muuten kyllä selvästi lämpimämpää kuin mitä oli silloin Osakassa pyöräilyn teepaita. Niin, ja ihmettelet, että nyt mulla on aina... Minkä takia mulla on aina samanlainen teepaita, niin... Tuolla oli tuolla Takaisinlompolo Sportshopissa, niin näin talven alussa, niin vain yhdellä värisiä Merino-Villa teepaitoja ja mä ostin ne kaikki. Tossa kun sanoin, että ei ole enää kuin semmonen pieni mäki, niin se näkyy tossa toi. Joo. Mie en olisi yhtään yllättynyt, vaikka se pitää paikkansakin.
Teillä on nämä pyöräteiden pinnat täällä häviä, mutta tällä päästään ohittamaan tietyömaa ja muutenkin liikennettä on nyt tässä kaupungissa näin niin kuin iltapäivästä aika paljon. Hienosti sieltä aurinko osuu tonne vuoriin. Jos siellä paranee, niin se ei ottaa kuvaa, mutta täällä on piuhaa niin paljon, että vähän häiritsee kuvan ottamista. Kovin on monipuolinen tämän päivän ajo, että on ollut vuoristoa ja nyt sitten tasasta merenranta, jossa ei merta näy, kun on toi aalto tsunami-este tossa edessä. Mitä? Saattaa tulla, katsotaan, toivottavasti ei, mutta voi olla, että pitää laittaa ne sadevaatteet vielä kuitenkin päälle. Nyt on sen verran ankeimmat maisemat, niin ei tarvitse pysähtyä kuvaamaan, että ei kun polkea vain. Polketaan 2 on enää jäljellä, ei se pahakaan. Mikä siinä, kun olisi tämmöistä pyörätietä, missä ei tarvitse pysähdellä niin loppuun saakka, niin että se on sitten tuolla tietysti tulee, taas kun päästään kaupunkiin, niin se hidastuu se matkan teko aika oleellisesti. Vanhoilla Mersuilla on jo kielletty. Noin. 29 kilometriä jäljellä. Mitä? Nakkaan takien päälle on vähän tavallisesti siellä. Sulla on ollut aurinkolasit päässä. Viilenee keli. Vielä ei ole aurinko laskenut, mutta meni piilee. Mutta täällä on kyllä ollut tosi paljon tämmöisiä kivoja teitä tälleen niinku semikaupunkialueella. Lampun patteri loppu. Pitää varmaan tehdä niin, että mä laitan reppuun noita. Paitsi että sit ei lataa. Laitetaan se tuohon jonkin muualle tai tonne laukkuun vaikka sit toi. Minnaksi nyt alkaa oikeesti satamaan. Saattaa se alkaa. Sitten tässä vaihtaa samalla. Vaihdan takiin samalla. Mitä? Kyllä se tekee. Pitäisikö se nykästä ihan sadehousutkin vielä jalkaan? Vähän siltä näyttää. Joo, sehän alkoi sitten satamaan vettä. Vielä noin niinku päivän päätteeksi piti vähän tosta ottaa myöskin etulaukkua tonne reppuun, koska loppu tosta mun patterilampusta niin patteri. Meillä olisi 24 kilsaa vajaa jäljellä. Tässä viereisessä kylässä tai kaupungissa me piti majoittautua, mutta ei nyt sit majoittauduttu, kun siellä ei ole hotelleissa tilaa. Eli näköjään pitää vähän etukäteen varautua varaamaan noita. Kypärän päälle. Alkoi satamaan sisään. Hei! Apina! Näitkö? Apina! Nene on käynyt tuolla kreippivarkaissa. Se oli kyllä, ei varmaan näy videolle, kun siinäkin vilahti yksi. Se oli kova kiire alta pois. Hetkinen. Juosin tuolta vierestä. Aha, vielä nousua. Suomessa kun puhutaan näistä
pyöräteistä, että niihin pitää saada tasoitusta, niin tarvitsisi täälläkin. Ja äsken kuvaamatta, mutta vähän monta tuommoista, että ylitetään silta ja noustaan ylös ja sitten taas alas ja taas ylös. Taas on vähän mäkeä ylös. Tää ei ole yhtään mitään noihin äskeisiin verrattuna. Ainakin näin kostealla kelillä niin arvostaa semmoista tasasta. Mutta sitä ei ole vielä luvassa. Pientä nousua vielä, mutta sitten sen jälkeen on alamäki ja perille saakka niin kuin alamäkeä tai tasasta, ainakin teoriassa. Ennäkään mitään isoa nousua. Tuonne vielä ylös tonne kauas, niin sit pitäisi alkaa helpottaa tämä ylämäki-alamäki homma. Tää pitäisi olla nyt niinku teoriassa, jos tää yhtään pitää paikkaansa tää korkeuskerran, niin kun tämän isomman mäen päälle päästään, niin sitten lasku. Mut katsotaan nyt. Mä taas semmonen maisema tielle nousee. No me ollaan siis ei ole semmonen. Ei ole enää semmonen. Jyrkkähän tää voi olla. Vielä näitä näkyy riittävä. Ja tässä vielä varmasti joku ylämäki on välttä, ihan varmasti. Katsotaan, toivottavasti ei, mutta on varmasti. Mikäs tässä on ajellesta? Monta kilometriä alamäkeä nytten tuonne kylään. Tämä on ihan ton kaupungin toisella laidalla tää meidän Hotla. Katsotaan. Hetkinen. Tuonne. Tänne ilmeisesti kyllä. Noin. Täältä sitten lasketellaan tämmöstä toisten takapihojen poikki. Kapeita teitä löytyi täältä. Tai löytyi toi Ride with GPS meille. Ilmeisesti toi kun muukin on mennyt joskus, niin sen myötä on aika hauska polku ajalle. En ole paljon kuvannut, kun tuota vettä tulee niin paljon, että toi kamera on koko aika jumissa. Mennään. Nyt on isompi hautuumaa. Kyllä. Tähän saakka ollut kovin pieniä hautausmaita, mutta nyt on sitten isompi hautausmaita. Tästä menee tie poikki. .6 on jäljellä, edelleen 100. Jes, morjesta. Nyt on perillä ollaan vihdoin. Tämän päivän ajoista 79 kilometriä ajettiin ja rapia 1000 metriä on nousumetrejä, että menin ihan urheilun puolelle ja viimeiset 25 kilsaa satoi vettä silleen niin kuin ihan niin kuin oikeesti, että meidän ei ollut tarkoitus ajaa ihan niin kuin tänne saakka alun perin, mutta kun tuosta edellisestä siltä 20, sieltä mitä vettä alkoi satamaan, niin siitä kaupungista, niin ei löytynyt ainuttakaan hotellia enää vapaana, että ei näköjään kannata jättää edelliseen iltaan noita varauksia, että nyt varattiin jo
seuraava majapaikka on varattu. Pitää nyt katsoa, että varataanko nyt tässä jo sitä seuraavaa valmiiksi vai mitä tehdään, mutta ainakin silleen, että edellisenä iltana pitää varata eikä niinku samana päivänä. Että se ei näytä täällä nyt sitten toimivan. Eilen oli kyllä jännä, että no eilenkään ei löytynyt enää mitään majapaikkaa muuta kuin silleen, että tuolta netin kautta. Mentiin vaan sitten katsoa tuossa hotelli ja kysyttiin sieltä, niin 1 huone löytyi, mutta ei löytynyt enempää kuin 1. Ja Vesa ei saanut nukuttua, että nyt sitten ollaan 2 huoneessa, Vesa tuossa vastapäisessä huoneessa, että näillä mennään. Mutta seuraavaa videoita tulee ensi videolla. Päästään ensi videon lopulla varmaan jo Shimanami-kaidon alkuun, eli se on aivan mahtava pyöräilyreitti. Toivottavasti ei saada vettä, vaan olisi aurinkoista. Että ollaan siellä ensimmäisellä saarella, ainakin muistelen näin, niin yötä, niin katsotaan sitten miltä siellä näyttää. Noniin, se on morjesta.